että mulla ei ollut mitään hajua, mitä sanoja tulee. Kukaan näistä, jotka on huudellut näin juuristi ihmiset, kuka huudellut sanoja, ei ole mun tuttava. On siellä ottanut niitä ylös, meillä on täällä esimerkiksi Eero joku Salmesvuori, joka on eronnut tutkimies. Ja sitten meillä on kaiken näköistä muuta, mitä mä en edes tiedä, mitä siellä on. Ossi antaa mulle yksi kerrallaan nämä aiheet, kun täytyy käsitellä ne jollain tavalla. Ehkä onnistuu, ehkä epäonnistuu. Katsotaan, mitä tapahtuu. Laittakaa kun viikki pyörimään, oikein saa. Paita pois otetaan.